Jäiks kukaan? Tiedätkö Samuli kommentoisi? No ei Reijaanut vittu paska. Mä katsoin oikeesti, sieltä tuli oikeesti varmaan 30 kaveria vittu valkoisia dotteja. Olkoon nyt, joo näitä tulee lisää. Siis sieltä tuli vittu miljoona. Menee verrakin alta! No kuole pois, ketään Mut kiinni. menee netti poikki, idiootti! No kuole. Mennäs nyt auttaa se pois. Mun pitää sitäkin. Mä voin tulla Mitä? Ne on ihan Luka ylös, ne on ihan säkkejä. Se on äkkiä. Mä oon vittu no foodina siellä. 107 levonen vittu ihan. Sopsi peräs, pojat! Nyt, pojat! Nyt näyttää heikot! Mä tuun räjäyttää. Kotsodari Makespuukilla. Mennään Hei Kisu, mä tuun räjäyttää itteni. Oota, kai se auto! No Kyllä auto, otatte näet jotain mun perästä tästä, jos No, pystyt. älä oo Oot paska. runklovi, jos päästä. Sano, että pää kiinni nettiin me... Etköhän sä Mitä viies... mä sille voi, kun se on palomuuri pistetty? No vittu, hakka palomuuri pois koneesta. Ala juminsta Avatkaa lemaa. webit, avatkaa 11 levonen webit, myös. jos voitte. Peppi on auki, nyt tapinnat. Nyt pelottaa vähän se. No et sä voi 12 previlkolla mitenkään. Mä en Ei, kole. mutta siinä Tai siis en lähtee kole, just jos netti, ilman kato. freimistä. Netti menee pois päältä. Niin no Se joo, äks se kyllä on lokkaa totta. Älä peikkaa Nyt tästä kun meidän joku ottaa... nettipaikka. Ei pit! Joo, nyt näyttää heikot pojat. Mitä? 12 Sä voit previ. kuolla niin. Kukaan sun kimpus Kyllä mä mahtaa? voin, nää prokkaa huolella. Vittu, mä tuun pelastaa sut, jos et sä nyt. Onneksi mulla on nauha. Alle sulla Kellä sitä noit previ. räjäytyksiä, käykää kuolla. Kuinkakohan monta itteensä naurattais tossa välissä, kun joku on kimpussa? Mulla on räjäytyksiä. Mä tuun kans räjäyttää nyt. Jes mä pääsin Mä alle. tuun spes. Nyt levera. Pull lever. Ei, teleblock has been cast on you. Oi itku. Oliko se 5-4 vai 5-3 mikä oli? Kuka sua No mä en näe tosta oikeastaan. Oliko 5-3? Kotsodari mättäistä. Oli vielä Kotsodari. Sosenkin. Ei se pistää muuhun ilkeet. Ottakaa mua. Lokka kaveri, lokka. Hei. Vittu paska. Hei puhukaa koko ajan, niin mä tiedän meniks nettipokki vai. Kisu on homo, kisu Ketään on kiinni. homo. Mua vähän kiinnostaa. Ei tää. tuutte nyt tankita tänne näin. Joo, Siis joo, vittu näitä on 2 kyllä ihan saatanasti. Voiko joku ottaa ruudalle? Voiko joku tulla vähän räjäyttää kohta? Kuuluuko tästä mun nimikistä mitään? Kuuluu. Heittäkää jotain arvio, kuinka monta niitä oli vittu. Siis mä katsoin, että sieltä tuli ihan vitusti vaihtoehtoja. Samulin kanssa heittää siinä hutissa, mä olin ilman preitä. Enää kaikkea jos on vittu. Semmonen paska Äks. Nää on vaan. siis ihan paskoja nää jotka. Tää on NL. Enää... Mikä mitä? Nyt sitä pommia tänne! Mikä vittu on Mut NL? sinne, no. 10 sekuntia. Ekotin 29 HP! 20 HP! Sofi! Kuoliko se? Nyt Mulla on kyllä. pojat! Nyt tulee pommikone. Onks joku käynyt räjäyttää tuolla? Nyt mä leveraan ylös, vennotkaa 2 sekuntia. Nyt mä leveraan. Joo, no break, kiva pojat! Nyt tippuu. Riet Nyt droppaa vittu jos... Nyt kato, Nyt nyt kato. pamahtaa. Fisk! Noniin. Joo. Nyt tulee Nyt previa ota ja niitä, superstar. nyt tulee previä. Siinä on Nyt previä kuinka kuule. mä oon Nyt ota. Kisu kyllä. Jos jotkut muutkin Ai saa. pystyy räjäyttämään, niin nyt räjäyttää sitten. Kisu, ota noita. Mä en tiedä paljon mulla on HP, mä oon Ei kisu kuo. Kato. Joo, ne lähti siihen. Kuoliks? Ai vittu Ei, kun mut toi kun is... Trevi meni. Eiks sä saanut yhtään? No en saanut ku 2. Joo, taas no hope, no food. Nyt vois lokata. Lokka! Kaveri, ei! Lever. Tulkaa nyt posauttaa itteni, tuo kisu kumartaa nyt. Täältä. Nyt Ei meni mitään, kiinni. mä 5 HP left. Ai nolla, leveraa, kisu. Joo. Lokka. Lokka. Suori, voi vittu. Mitä siltä oikein? Miten sä selvisit 12 previllä? Miten se voi Droppasit sä mitään? No kun
No en päässyt Siitä droppaamaan. oli kyllä maksit makebonukset, ettei siinä mitään. Ja oliks sulla kisoissa hidei? No oli mulla karillit, mut ku... No se on siis ihan koko ajan. Kävimme siinä pari kertaa 15 HP, mut... Vittu, satana on vammaiset. Olis nyt teillä laittaa timeri päälle? Tää on Olis Team mainittu Vengeance ja X. Oliks mainit kuka tiput tässä pisti itteni paskaksi siihen? Siinä meni vittu 20 previä ja... Kisu mä sain sun bonet. Akku kiva. Tumma on. Eko kerta... Mitä mut meni? Mun meni Flyli. 600k. Helmi, 2 milliä. 2 milliä, saatana. Se tekee half-killaa. No niin, kuka lähtee mursuille? Aamulla 2 minuuttia aikaa. Just eka kerta. Kun ne sai alussa ihan sikana vietyä mut preveä, kun ne heitti mulle sitä... spessua, kun mulla oli makeprei päällä, mä yritin sitä TP-preijaa. Mm. Sitten ne vaan heitti siinä vuoroperään spessuun, niin siinä meni koko ajan niin. 111 levelinen ahrimi. Ja 106. Siis 107-levunen autokästeri vittu. Jollain Desert Kuka voltsu? Booster. Katos, Jumalauta, Volder. Tai muuten kuolee. Unkind Wolf. Ai vittu. Avatkaa webi. 3 pientä elefanttia morssinen. Nyt mennään räiski Crystal Ball. Meni sarakapeki. Vittu kun se ois kuollut. Ja parrouklovet. Mikä kuka mut TBs vittu mä... Joo. Ja karillit. Pitää vissiin hakea rangette, että tästä hommasta tulee jo. Mikä toi Team Vengeance? Niin vitu kova Mä noin Green Bay spotted. Ja osun. Eipä ihan mukavasti tällä... Siis ne oot oikeesti vittu miljoona vai? Niin nää spämmää tällä GF-lumi. Niitä oli 35 minun massassa siellä. GF-lumia tarvii vittu 2 klaania päihittääks. Ketä siellä on? Toi PK-tiimi kyllä, joo. Siis... Ketkä sanoo GF-lumi? Joku Team Vengeance täällä. Tappo kissu ja sai verran ketä. No saatinen. Eamerien joku 10 milliä kaiken kaikkiaan häviöllä. Näin, Olin missä Fightissa 9 en milliä voinut vastata.